Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tästä Lonely Urbanis. Tämänkertainen video, sitä voi sanoa, että se on semmonen yllätysvideo. Eli ei ollut suunnitelmissa tämmöisen paikan kuvaamista, mutta kun tuossa kotimatkalla, kun ajelin, niin mun pää pyörii niinku pöllöllä jatkuvasti. Eli hyvä, ettei ympäri mene ja kanttele tienposkiin ja sivustolle, jos siellä näkyy jotakin mielenkiintoista. Ja tällä kertaa näkyy tienposkes linja-auto. Ja pitihän se sitten rönöä läjäyttää parkkiin ja käydä katsomasta, jos sitä saisi edes vaikka valokuva. Mutta kun pääsin tänne tuon pienen mettäpusikon läpi, että tuosta tänne joku hiekkamonttu, mikä tää nyt ikinä onkaan, pohjalla, niin täältähän löytyy oikein linja-autojen tai autojen hautausmaa. Monenlaista autoa, henkilöautoa, kuorma-autoa, linja-autoa. En tiedä mitä kaikkea täällä on, mutta nyt me ruvetaan sen kummemmin lätinöitä sitä kanttomaan. Ja siitähän me lähdetään kuorma-autolla. Tai mitä sitä on jäljellä? Sitä on jonkun verran osaa näköjään luovutettu johonkin muuhun tarkoitukseen. Heti tuossa kiinnitti huomioon toi säiliö. Mä oon ollut tällaisia säiliöitä hitsaamassa tuolla, tai tämän tyyppisiä aika pitkälle. Eli niitä tehtiin tuolla Salossa, Salon Perttelis, semmonen kuin Pros Company, niin siellä mä hitsailin tollasia säiliöitä. Siitä on kyllä muutama vuosi aikaa, että se on varmaan semmoista aikaa vielä, kun mä oon noita hitsannut, että tämä kuorma-automalli oli ihan niin kuin peruskäytös, ihan normaalia kalustoa, mitä tuli vastaan, mutta ei mä taida enää nykypäivänä tulla kyseisiä pirssiä. Ja tämäkin on tielaitoksen, eli TVH-auto, ja se saattaa olla tuossa itse asiassa tämä kyseisen kulkuneuvon lava. Se on semmoinen vahva veikkaus. Siitä löytyy TVH:n kulkupeliä. Mitä hajuanka veikkausta rupeaa heittämään, että mikähän mahtaisi olla merkki, mutta onko se joku Scania. Olkoon Scania. Tielaitos lukee oveskin. Katsotaan tuosta äkkiseltään sisälle. Ei ruveta mitään syväluotaavia tutkimuksia tekemään. Sieltä löytyy tuommoinen. No, kyllä mä nyt sen verran. Tässä on niitä niin paljon näitä autoja, että mennään vaan tuo. Että näkyy tuo, tuolta tuo kyltti. Osa mittaritaulusta on tehnyt tuommoisen elinluovutuksen melko lailla vahvasti. Tiedä mistä autosta tuommoiset penkit on. Se oli sisu. Ja nyt ei puhuta pastilleista. Siitä on osa tosiaan antanut tuommoisen elinluovutuksen. Sitten. Jos ei tuo oo volkkari, niin sitten se ei oo. Mutta vahvasti näyttää Volkswagen Golfin jämälle. Melko lailla semmoisessa kunnossa, että sitä niin kuin järjellisellä työmäärällä saisi enää kulkuneuvoa. Ehkäpä joku semmoinen pienten elinten luovuttajaksi siitä olisi, mutta aika lailla on kärsinyt. Kesärenkaakin pitäisi vaihtaa. Moottoria sinänsä ei täytyisi laittaa, kun se näyttäisi olevan paikalla, mutta muuten siinä on kyllä aikamoinen työmaa. Se on aika monelle tekemätön paikka laittaa tuosta liikenteeseen. Esimerkiksi meikäläiselle. Voin se niin kuin aivan rehellisesti sanoa, että ikinä en saisi tuosta lähtemään. Tuohon mä nyt pystyisin justiin ikkunat vaihtamaan. Onko niin kuin vanha grillikioski vai lehtikioski? Ei osaa sanoa. Siellä on peräkärryn jämää. Joku, se on viima, eikö ajokki. Sekin on luovuttanut peräpäästä suurimman osan.
koneistosta. Siellä on erilaista auto-osaa. Huurmykke. Ja siinä olisi hyvä tukimasto. Se voi olla, että mä pidän tästä teille pienen live, josta voisi peräti kenttääkin riittää. Kartano Volvo. Sekin on kyllä aika lailla, voisi sanoa, että tiesä pääs. Tai tiesä pääs, mutta se on lohduttomassa kunnossa. Voisi sanoa, että tuosta ei koviäkkiä Volvoa saa tekemälläkään. Tai saahan siitä. Kaikki saa korjattua ja ehjättyä, kun on taitoa ja sitten sitä rahaa. Joskus se, se taito ei riitä pelkästään, jos ei ole rahaa. Suuri osa näistä hommista, ainakin autosta puhuttaessa, mun mielestä vaatii sitä rahaa. Se on vähän tuollainen pätkäoloinen tuo linja-auto. Kuhmo, Lieksa, Kivilahti, Joensuu. Oh shit, oliko liian hyvä vinkki? Katsotaan, mitä siinä keulas lukee. Puolustusvoimat. SAI. Silloin on mennyt moni intti. Käydään vilkaisemassa äkiseltä. Ikkuna räjähtänyt. Aika semmonen maukkaat hajut täällä on. Tuntuu vähän siltä, että onko tänne nyt unohdettu noi leirikammat johonkin. On sellainen. Sellainen hajupolitiikka täällä, että hyvin harvoa missään autiotaloskaan on tämmönen lehahdus. Ovia kaikkea mahtavaa ja mielenkiintoista. Siellä olisi vaikka kuinka. Samoin kuin tuoskin läjäs. Se voi olla moni sitä mieltä, että tuossa on pahinta romua mitä ikinä on, mutta tasan tarkkaan siellä katsojissa on monta sellaista, jotka ilomieli hakis tämän läjän kotiansa. Muitten vehkeiden sekaan. Siinä on monenlaista moottoria ja kilkettä ja kalaketta. Ja siellä on tosiaan, tuolla on lisää kaikkia. En lähde rämpimään. Nyt jätetään näyttämättä tuo syystä, että täällä on ihan hitosti hirvikärpääsiä. Mutta mä voin kyllä perua sen, jos mä pääsen täältä näppärästi, koska tuolla on autoja tuolla metsän keskelläkin, mutta onko siellä sitten mitään muuta järkevää kuin näitä linja-autopiilejä. Tuossa on tuo linja-auton mä näin kun tielle ja se on varmaan joku keikkapussi tai joku, kun tuolla on tämmönen iso takaovi. Mennään katsomaan. Täällä on ihan selvästi joku muukin käynyt kuin kengän jäljet. Olisikohan Hytönen? Jos Hytönen on käynyt, niin nyt on hyvä tunnusta. Olen käynyt täällä. Siellä on. Äkkiä voisi väittää, että siellä on tuollaiset hyllyköt sisällä. En tiedä mikä mahtaa olla tämmöisen auton käyttötarkoitus. Mutta kyllä mä sen verran, että niin on huono kaveri noitten hirviökärpäisten kanssa, että mä tuun täältä pois. Se on. Mitähän nämä on? Ei hajua harmaita. Monenlaista aarekätköä. Ja siellä on joku forttiparka. Olisiko tää vielä semmonen hieno cabriolet? Ei violet, vaan cabriolet. Joku sellainen. Onhan se. Mietti, että tuollainen on ollut. Se voi olla tänä päivänäkin vielä jonkun
ajokortti-ikäisiä vähän vanhemmankin unelma tällainen Fordi itselle. Ne vieressä on itse asiassa varmaan samanlaan. Siellä vähän tuoksahtaa kans autos, että tuo etupenkillä oli matto. Elimiä näköjään luovutettu vilkkua sun muuta. Olisiko tuossa nuo kaksi autoa ollut luovuttajana, kun on kaksi samanlaista? Onko tää Fordi tää toinen? Kaikahan se on. Samanlainen Fordi. Laukaan hovi oo. Tankkaa Laukaan Esso. Siellä on ollut rajut pilekkua. Lasilandia on lähdetty retkelle ja reissu aikana ikkunat räjäytetty kappaleiksi. Jostain käsittämättömästä syystä. Käydään tuohon pyyhin jalkaisin. No niin. Siinä oli semmoinen muistutus. En tiedä, onko nykylinja-autos vastaava. Tämäkin näyttää vähän sellaiselta pätkältä verrattuna tuohon noihin, missä mä oon ollut. Tai sitten sitä ei vaan muista. Mä nyt estän kuljettajaa näkyy. Se ei näe oikein. Tuossa on varmaan semmoinen, jolla saa linja-auton kaikki tiedot selville, mutta se on vähän semmoinen kyynel. En usko, että vaikka olisi avaan virtalukossa, että tää tästä koviäkkiä pärähtäisi käynti. Lasinpala on kyllä niin mahdottomasti, että siellä on joku pirssi. Täällä on tämmönen matkailuauto. Näitä on harvemmin. Tulee vastaan niinku tässä tilassa. Se on, se olisi näppärä. Tällainen olisi näppärä vehje niinku meikäläisenkin reissuilla. Kyllä mä tykkäisin tästä. Olisi niinku semmonen oikein urpeksi tukikohta. Jätetään sisälle menemättä, kun siellä varmaan on sellainen ominaishaju. En usko, että on pysynyt kovin kliininä. Pitää tässä yrittää samalla katsella tonne risukkoon. Jättää selittämättä näitä roippehia, mitä tässä on. Että pääsis kiertämään tämä jotenkin järkiperäisesti. Nyt on erikoisen näköinen pirssi. Mitään hajua ei ole merkistä. On aika tommonen siis takakajuutat ja kaikki. Mikä tämä auto on? Jaa. Mikä tämmönen auto voi olla? Se on tommonen umpinainen tuo peräjuttu. Siinäkin on vähän sellainen, että pitää olla perkuleesti tietotaitoa, että tästä tekee niinku ehejää tämä ja laittaa kuntoon. Ihan toi kellertöön. Pikkuikkunat molemmin puolin. Mikä auto on tällä? Ei kyllä, ei oo mitään haju. En tiedä, onko ikinä nähnyt tällaista liikenteessä. Mutta on semmonen pirssi, että olipas siihen jäänyt. Siinä on jäänyt polkupyörä. Polkupyöräparkki. Jupiteri on jäänyt siihen sen takia, kun on lesta lähtenyt. Tai on poljettu niin kauan, että kumit on kulunut kokonaan pois. Että äkkiä sinänsä voisi ajatella, että nuo ketjukki olisi siitä lentänyt. Nyt on taas semmonen auto, jossa on niin paljon tuttua, mutta
Olisiko siinä Toyota? Voisiko täällä olla mitään tekemistä Toyotan kanssa? Tai edes jo Japanin kanssa? Voisiko olla? Siellä on aika lailla kilkkeekin paikallansa ja... Äkkiä sitä sanoisin, että tämä ei nyt niin tekemätön paikka olisi, jos olisi niinku taitoa tehdä. Siinä on aika lailla pellit suorassa ja suurin piirtein kaikki osakin näyttää olevan. Ainoa asia, mikä nyt tietysti puuttuu, on se, että mikä hiton merkki tämä on. Me mennään katsomaan sitä tästä. Saa samalla teille esitellä, tuossa on kaiken maailman hieno kompressori ja sun muuta päryytintä. Ai ai, voi pojan, kun nämä sais takapihalle, niin Hanipö antaa yhden vaihtoehen. Ja se romuttaisi se lähtö. Tänne mä tiedän, voisahan se yllättää, että Hanipö niin haluaisikin ne pitää. Mitä? Onko se Ford? Ei tää nyt Fordi voi olla. Minä en usko, että tää on Fordi. On niin erikoisen näköinen pirssi. Musta jotenkin tuntuu, että siihen aikaan, kun näitä on ollut vielä liikenteessä, niin tätä on pidetty kauhean rumana autolla ja kaikki on nauranut, kun sä oot ajanut tuolla. Nykypäivänä, niin voi kun olisi hieno. Voi pojat. Ihan. Tässä on niin paljon kaikenlaista, että järjestäänhän nämä varmaan pärähtäis pienellä laitolla, niin melkein käynti. Monenlaista vannetta ynnä muuta ja sieltä löytyy Hiiopin kanssa tuollainen laitos, jossa olisi varapyöreäkin riittävästi. Nyt siellä saa olla vaikka 500 hiiappia ja niin jätetään tuo hirvikärpästä paikka näkemättä. Ja sieltä löytyy Fordi. Oiskohan se? Se on joku Fordi. Siinä on jo vähän ruoste päässyt iskemään tuohon konepeltiin. Vähän päässyt iskemään, mutta siellä on näköjään käynyt niin, että tämä on sitä aikaa televisio, että Suomi hävisi Ruottille loppupelissä rumasti, niin se on käynyt näin. Näin ikävästi Samsungin. Mä jäytetty lämpi. Postiauto. Onko postin auto? Aika vahvasti toi värityskieli siitä, että on postiauto kyse. Kuinka moni muistaa sen ajan, kun oli postiautoja? Onko linja-autoja postilla? Minäkin muistan peräti sen ajan. Tuossa on postin merkkikin itse asiassa. Poskessa on hirvikärpäneen. Mennään sisälle, että heilata. Täällä on vähän... Tuolla on tommonen... Eikö tuolla ole esitteet, vaan mitähän tuonne on saanut laittaa, kun se on yhdessä paikka. 29 istumapaikkaa. Puhelu kuljettajan kanssa kielletty ja tupakan poltto. Eli ei ole saanut soittaa kuljettajalle. Vai onko se puheluksi laskettu se, että sä keskustelet sinne. Musta jotenkin tuntuu, että tuota puhelusääntöä, eli juttelusääntöä, niin sitä on raakasti rikottu näissä autoissa. Tietysti se onhan, niitä aina löytyy semmoisia, jotka tekee tip-top koko homma. Tip-top tekee hommat. Monenlaista. Postan pät ei ajellut tällaisen. Kun täällä on kyllä niin paljon näitä autoja ja kaikkea muuta, että erittäin mielenkiintoinen aarrepaikka. Siinä on Fördiä. Ja
näitä aivan hyvin saattaa olla liikenteessäkin tätä Fordia. Vielä tänäkin päivänä. Siellä on ajokki ja se vahvasti näyttää siltä, että siinä olisi lentokone. An aeroplane. Lontoon kielikin taittu. No mä oon vähän semmosia puretumpia mallia. Tässä on postin linja-autoja kans ja sisältä ihan tyhjä, samoin kuin tämä ajokki. Tämä ajokki väritössä viittaa aika pitkälle tuohon aluksi nähtyyn puolustusvoimien linja-auto. Siellä on jakorasioita, jos tulee mieleen tehdä sähköhommia, niin siinä on iso läjä tämmösiä pakeliittiä, mitä ikinä nämä onkaan. Eikö nämä sähköhommiin liity? Pakko liittyy. No niin, nyt paljastui rekisterikin. Näytetään sinne. Siinä se näkyy. Oh my god. Nyt joku soittaa autorekisterikeskukseen ja selvittää tuon tuosta. Sitten se tulee hakemaan se. Voi ei. Oh my god. Mitähän tuolta? Vai jäi täältä joku näyttämättä? Sen takia mä tuun tähän. Mitenkä se näin mustaan tämä postiauto? Aika niinku tumman värinen on. Se ei oo käynyt pesussa. Tuolla oli ajokin. Se on noita puolustusvoima-autoja, samanlainen mitä katsottiin ennemmin. Jaha, Metos. Suurkeittiökalusteita. Siinä saattaisi olla uunia. Ja toinen vies. Pari kappaletta uunia ja sitten joku ihme hörskytin tossa, josta ei ole mitään tietoa. Mutta vahva veikosta tässä on uuni. Ainakin siellä on tommosia astelukuja. Astelukuja! Siellä on kärryllinen niin pyöriä ja kaikkia. Mennään katsomaan, kun minkä näköisiä ne on. Tätä ei ole ikinä nähnyt. Se on Teijo. Teijo, eikö se ole suomalainen firma? Teijohan teki niitä semmoisia pikkukuormureita ja mitä muuta se on tehnyt. Mutta onhan täällä niinku akseli poikinensa. Monenlaisesta autosta niinku. Minkälaisestahan pirsestä nämä on? Tuskin ne ainakaan mitään 90-luvun vempeleistä on. No täällä on Orionin vasenta etu. Orionin osaaja. Se on patjaa, jos nukuttaa, ja lisää renkaita jonossa. Muutama jääkaappi pakastiin. Noita vessanpönttäkin ja tietokone. Fortin syystä. Täällä aika paljon tätä Fortti-osaa. Ja tuossa jäi kokonaan Herran Jumala näyttämättä yksi mielenkiintoinen vekot. Mennään sitä katsomaan. Mennään back to takaisinpäin. Eli näytetään teille kolmannen kerran tää postin autua. Postanpät, ei oo autoa pessyyt. Nö. Kun mä mietin, että minkä. Mä olin täällä tavallisen tämmösen pienen vekottimen teille näyttää, että miten. Pian näet tätä. Se on niinku ymmärrettävää, että tällaisen unohtaa näyttää, kun se on tommonen pieni. Mut se meni lähinnä tuolla se. Tuollainen värki unohtu teille näyttää täältä risujen keskellä. Se on kumminkin, kun se on nuo olemattoman kokoinen, niin eihän sitä nyt näe. Tässä olisi varmaan aika hyvä tommonen lumityökalu. Hyvin järeä kauha. Saa olla vähän jäänpalojakin ja ei haittaa vaikka vähän luempaa ajaa, niin
en usko, että se siihen sammuu. Tai kauha halake. Allis. Näytä mulle. Allis, aivan liian kallis. Mitähän kaikkia hienoja runoja tästäkin vehkestä on keksetty? Vai keksinkö mä ne justiin taas kaikki itse, että siitä ei ole mitään tehty sellaista typerää pilkkabiisiä? On se niinku, se on järeen näköinen värkki. No siitä tietysti tuo kauhapuoli on osittain vähän heikomman näköistä verrattuna muuhun rautaan, mutta siitä huolimatta, vaikka on järeä, niin on se perkulle katkennut. Tuonne on vedetty kuule niin hitsisaumaa perusteellisesti, että sieltä se on saatu halkeamaan. Että kyllä se niinku kovillakin on ollut. Kovillakin hän on ollut ja tämä nyt näyttää suhteellisen mukavalta värkiltä verrattuna moneen varmaan semmoiseen muuhun tämä aikakauden koneeseen. Siinä on kuule muutama kilo rautaa. Kaikki ne, kaikki jotka siellä nyt haaveilee siitä, että kuinka paljon tästä saisi, kun se myy se romumiehelle. Niin onhan tässä painua. Mutta se on saa aina haaveilla, että kuinka tämmönen olisi kiva viedä. Soittaa sille romurekalle, tuppa hakemaan. Olisi se kiva vaan nähdä, kun ne punnertaa sitä sinne vaihtolavalle. On siinä kone. Voi pojat, ja vähän on rengas lyyty. Polkupyörän pumpulla pumppaas tuon täyteen, niin voisi puhua, että on kova mies. Enkä kiipeä. Näytän teille tosta. Siinä on mittareita, jos monenlaista ja lipua ja lapua. On se kovilla ollut. Tuossa on näköjään se heikko kohta ollut. Siitäkin on naksahtanut. Hitsattu. Se on kuule sen verran vahvaa jöötiä, että sitä on saanut pikkusen jo esilämmitellä, että se on saanut pysymään. Ja sitä ei tiedä, että kuinka se on sitä kestä. Mutta katsoo kauhaankin koko, no sekin on halje. Niin on se pojat kovilla ollut. Se on ollut kovilla, se on tehty työtä varten ilmeisesti. Ei semmoista huviajelua varten. Nyt lähdetään pois, että mulla alkaa tää höpöttely menemään liian pitkä. 1, 2, vasen, 2, 3. Tuolla me käytiin. Televisiosta mä höpöttelin. Tuon rekisterikilvenkin mä teille näytin. Mä nuosta linja-autosta höpäin tietämättömyyttäni. Ja. Siellä on hiiap, nummi universaal. Mulla on semmonen kutina, että moni kaipaas tuollaastakin. Kyllä sitä itsekin olisi tuollaiselle välillä käyttöä. Varsinkin nyt kun tässä on pian hirvimettä alkaa, niin tommonen vähän pienempi olisi näppärä auton lavalla. Joo. Siinä on sellaisia tekstejä, että mä en ymmärrä, mitä ne tarkoittaa. Kaikenlaisia pirssiä sitä maailmassa on. Tai on ollut. Osa niistä on nyt täällä. Osa on täällä. Siinä on joku linja-automäkeläinen ja niin se ei nyt niin erikoista on, vaikka mä tiedän, että siellä on kirjastoauto. Mennään nyt kirjasto. Tampereen kaupungin kirjasto. Jos siellä olisi vaikka kirjoja, mitä laihnata. No ei täällä oo. Täällä on tämmösiä juttuja. Näytetään tällä lailla. Kirjastoauto. Yleensä aina täällä perällä kirjastoautossa, ainakin mä muistan, niin oli niitä sarjakuvia sun muita. Eli tänä vuonna tuli niitä sieltä lueskeltua.
Siellä on Förtti. Fortti saa olla siinä. Äkkiä sanoin, että se näytti Volvolta, mutta yleensä ottaen, kun mä rupean jotakin arvailemaan, niin se menee päärin päin. Eli se ensimmäinen värkki, niin se olikin Sisu. Enkä mä sanonut, että se on Sisu. Enkä väittänyt mitään Scania. Luuletteko te tosiaan, että mä tiennyt, että se oli Sisu? No en tiennyt. Puulava. Äkkiä voisin väittää, että ei tätäkään versiota silloin, kun mä olin nuori, niin enää liikenteessä. Tai on saattanut, kyllä se nyt 70-80-luvulla vielä tällaisia on pöristellyt liikenteessä. Hyvä, ettei 90-luvulla. Sitten. Tiedättekö, mitä mä menisin möhölätä? Mä menisin sanoa, että siinä on komia Volvo, mutta siinä on Lada. Lujaa laatua Lada. Voi raasu Lada. Kyllä nämäkin on niinku niin haukuttuja autoja, kun ne aikoinaan on ollut, niin tänä päivänä aika haluttuja. Tasan tarkkaan jokainen Lada menee kaupan, mitä laitetaan myyntiä. Osasta menee vähän kovallakin hinta. Ja tätäkin mä väitin Volvoksi. Voi että kun hävettä. Sehän oli Fiatti. Eli tässä on se Fiatti ton. Eli täällä on Ladan esi-isä. Jos mä nyt oikein väitän. Eli siinä on Fiatti. Puitte ympäröimänä. Siinä on semmonen hommat sen liikenteen saamisessa. Ois kyllä urakkaa. Ja mä en tiedä, onko tääkin sitten. Vai oliko se sitten Lada. Jompikumpi. Lada tai Fiatti. Liian miestä kuule kehu, että mikä on mikäkin auto. Mutta se on niin vahvasti Ladan näköinen, mutta kun sitä hämää sitä hommaa, että näitä on tosiaan sitten toi Fiatillakin ollut samannäköistä. Niin nyt mä en sano yhtään mitään enää. Se oli Ladan Fiat. Ja mikäs siellä on kärryllä? Mikä auto tää on? Se on siellä aika hyvä suoja. Nyt en tiedä. Ja V-tintti. Pitäis varmaan tosta tosta kuraläpästä tunnistaa, mutta en tunnista kieltämättä kyllä. Se äkkiä olisi voinut toivoa, että siellä olisi ollut semmonen Taunuksen farmarimalli. Mutta sanotaan, että se on Taunus niin kauan kuin te toisin sanotte. Monenlaista ovea. Ovea, monenlaista kaunista ovea. Ja siellä on auto, jossa on kaappariovet. Oho. Eikö? Eli takana on tuommoinen kaappariovi ja nyt musta tuntuu, että on vähän vanhempi auto. 50-60-luvulle mennyt. Että heilahtaa. Ja onko kyseessä semmonen kuin Rover? Roveri. Vähän tämmönen vanhempi. Vanhempi auto täältä löytyi täältä pusikoitteen keskeltä. Näitäkin nyt välillä tulo vastaan. Se näyttää ihan siltä, että en ole nyt mikään autotietäjä tai semmoinen autojen korjaustietäjä, mutta se, tästä varmaan joku tekisi auto. Mä uskon, että sieltä löytyy suuri osa tekniikasta, vaikka sitä varmaan sieltä puuttuukin, mutta siitä varmaan saisi itselle roveri kovalla rahalla ja työllä. Retu Kivisen sementtiauto. En mä tiedä, onkohan tässä ollut sementti. Jaa.
Jaa, semmonen veikkaus. Niin mä veikkaan. Jos et veikkaa, et voita. En tiedä mitä tuolla on. Mutta kylmää kyytiössä tällainen on. Mitä hittoa tuossa on? Ei mitään. Ai. Se on tuollaisia, joka ei vastaan tuu. Siinä on säiliöauto, vuodelta miekka ja kivi. Suhteellisen pahasti kärsinyt ajokki. Olisiko tämä ollut niin kuin matkailukäytössä oleva linja-autopiili? Siellä on ollut tommonen vai konttori. Homecomputer. Hui että, se ovi aukesi ihan itse. Hui että, melkein housuissa oli vettä. Ja siellä on linja-auto vielä. No on tässä, siellä on ohjaamo. Ohjaamo löytyy sieltä ja keittiö. Eli T7-versio tämmönen matkailuauto. Tässä on mitä ilmeisemmin ollut se, että vessa kautta suihku. Sieltä löytyy lämminvesivarsakin. Se, että onko tää tehty jostain linja-autosta sitten alun perin, vai onko se ajokin tehtaalla väännetty tällainen jo valmiiksi, niin sitä en osaa sanoa. Mutta sehän matka loppui kato siinä vaiheessa, kun sitä lähti tuo mäntä irti, niin se ei käynyt enää kuin 11. 11 enää kävi. Fiatti on tullut tiensä pää. On se, kun ajokin korjaa Fiatin moottori. Niin se on. Hyvin mielenkiintoinen. Siinä on puolustuslaitoksen vehkeitä. Tuolla on sitten vielä jotakin. Melkein kompuroin tuo. Samoja noita linja-autoja, joita nyt tässä on ollut vaikka kuinka paljon matkan varrella. Siinä on joku armeija. Armeijan hökötykseltä vahvasti näytettävä kärry viritelmää. Kierretään täältä. Mikäs nää vetoautoa löytyy? Vai löytyykö se moottori edestä? Ei kyllä se oo. Jonkinlainen kärrysysteemi. On koukut sun muuta. Pesukone ja kaikkia muuta roipetta siellä. Ja pattereita. Vesipattereita. Roska-astia ja vie minut kotiin. Kaikenlaista. Mutta kyllitäti sanoi Teemu nyt. Tämmönen pikainen vilkas on tämmöseen autopaikkaan. Monenlaista pirssiä täältä löytyy ja mä ne asian tuntevasti ja rauhallisesti teille esittelin. Niin. Mutta mielenkiintoinen paikka. Ja kuten mä sitä sanon, niin katsojissa löytyy varmaan sellaisia, joidenka mielestä tää oli pahinta ympäristön raiskaamista, mitä voi olla. Ja toisten mielestäni aarrepaikka ja aarrekätkö vai mikä tää nyt ikinä on. Mutta se voi olla tietysti niin, että ei välttämättä kovin moni semmonen parikymppinen on nuota nähnyt tai sanotaan, että no 20 rupeaa jo olemaan, ettei välttämättä ole nähnyt esimerkiksi postin linja-autoja tai vastaavia. Ja rupeaa melkein osa 30 ja minäkin olen jopa niin, että mä en ymmärrä noista tai muista noita kovin montaa. Mutta eikä sinä sen kummempaa lätinä, että minä jatkan matkaa ja katsotaan mitä mä teille ensi viikolla löydän. Se on morjens. Kerrankin oli näin mukavan lähellä.
Tietysti jos mä saan rönöitä tuosta ylähän, niin se on paha paikka.